No niin, arvoisat ystävät, minulla on tässä tämmöinen niin sanottu panda-tarina nytten teille kerrottavana. Olipa kauan sitten kaksi pandaa. Tässä on isovelipanda ja hänen veljensä. Heidän vanhempansa ovat metsästäjä ovat tappaneet heidät. Isovelipanda piti pitää pikkupandaa hyvänä. He rakastivat toisiaan tosi paljon, niin kuin veljekset yleensä. Eräänä päivänä isoveli sanoi pikkuveljelle, että lähdetäänkö seikkailemaan. Pikkuvelipanda sanoi, että juu. Sitten he lähtivät kipiti. Näin. Ja siellä he leikkivät toistensa kanssa ja halailivat ja näin ja pyörivät ruohikossa. Ja näin. Näkeekö kaikki? Ei näje. Niin. No, siinä tuli sitten ilta ja isoveli sanoi, että nyt te pitäisi hakea ruokaa. Meidän pitäisi syödä jotain, kun ei olla syöty koko päivässä. Mistä me ruokaa saamme? Kysyi pikkuveli. Isoveli mietti hetkeni. Pamput ovat herkkua, sanoi pikkuveli. Isovelipanda sanoi siihen, että niin on, mutta sinun pitää olla varovainen. Täällä on vaarallista. Täällä voi olla villi eläimiä. Ole varovainen ja seuraa vain minua. Pikkuveli ymmärsi, mitä isoveli sanoi. Ja isoveli lähti etsimään ruokaa. Pikkuveli käveli hänen alallaan. Kip. Mutta yhtäkkiä kuului rasahdus. Pikkuveli säikähti. Hän otti isovelistä kiinni kovaa. Älä pelkää, pikkuveli, sanoi isoveli. Täällä on, älä pelkää. Minua pelottaa, sanoi iso pikkuveli. Mutta ei siihen tarvinnut mitään pelätä. He kävelivät kävelemistään tap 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 tup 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 tup. Oli aivan hiljaista. He eivät löytäneet mistään ruokaa. Iso pikkuveli rupesi väsyttämään. Hän nukkui veljensä selässä. Niin kuin tähän tapaan. Yhtäkkiä kuului pamahus. Metsästä tulivat lähellä. Pikkuveli säikähti. Isoveli pandaan osui. Isoveli! Pikku panda säikähti myös. Kun luoti oli osunut isoveli pandaa jonnekin tassun kohtaan. Johonkin tähän kohtaan tassua osui luoti. Isovelipanda ei pystynyt liikkumaan. Pikkuvelipanda oli aivan hirveän kauhuissaan. Että joutuuko hän nyt elämään ilman isoveljään?
Tuli verta isoveljen tassusta koko ajan. Se pulppusi pulppuamistaan. Pikkuveli ei tiennyt mitä tehdä. Ja kuului toinen pamaus. Pam! Se asui pikkuveli pikkupanjaan. Ja siinä samassa. Se ei ollut mikään tahansa. Se oli nukutusnuoli. Kummatkin nukkuivat. Nukutusnuolella monta päivää. Kunnes heidät vietiin Korkeasaaren eläintarhaan, minne he kuuluivat, koska pandat olivat karanneet eläintarhasta. Että tällaista tarinaa. Siellä pandat elävät tänäkin päivänä eläintarhassa. Pyry ja Lumi elävät siellä. Jos te joskus menette eläintarhaan, niin näette Pyryn ja Lumen siellä häkissä. Tämmöinen tarina se oli. Hei hei.